eihän siinä. Tell me you got the brick. Tell me you got the brick. Coulson. I know, sir. Clean up at Oscorp. Tell me you found something. Well, besides going through about 100 keyboards for Hulk, I've gone through some of my space data about that Silver Surfer weed count. It was filthy with power cosmic. I was afraid of that. And I've tracked the Silver Surfer's power signature from that mystery ship. Looks like Hulk mad. Latveria, that means Dr. Doom. Sir, we have a break-in at the raft. Iron Man, Hulk, you're up. Okay, sir. We'll get right on it. Stark Tower. Why would someone break into the raft? You better check it out ASAP. Saankohan mä tehdä tämmöstä tuhoa tän? Aa, nyt ei kerätäkään. Aa, tästä tulee kartta näkyyn. Ajaks mä auton? Mitä mä teen? Joo. No hän juoksee kuin hevon. Mikä tuo? Oli bussi pysäkki. Mikä tuo? Superheroes in New York. Okei. Hey, I'm walking here. No niin minäkin. Aha, minnekähän mun pitää nyt mennä? Ai tuolla. Lentäkö vettä? Ei. Mikä tämä on tämä? Mitäs tuolle tapahtuu? Miksi tuo pitää tulla? B. Okei. Okay. Streets are simply overrun with thieves. If you're up to the task, I feel much safer with a bodyguard. Don't let them near me. First sign of trouble, and I'm making a run for it. Hey. Not cool. Teenkös mä nyt sen vai enkö? En. Miksi nyt on punaisena?
Vai... Mikä tuon tuo lähtömerkki tuon? Mitä mun pitää tehdä? Ah, täällä on näitä tyyppejä, jotka yrittää. Hei, mä oon hulkki tässä. Ei kun hulkki. Ei auto, kun mä oon hulkki. Ja tennää kutittaa. Tätä on ikävä. Tätä on ikävä ollut. Niin, mikä tämä on? En niinku oikeesti ymmärrä tätä tuolla. Eiköhän me lähetä tuonne tuota perään. Ah, no mennään tuonne päin. Missä se? Minä, mitä siis? Mitä nämä nyt tällä taas jahtaa minua? Okei. Minnekä mun pitää mennä? Siis mä olen tuon. Hulkki on nyt vähän ees. Spider-Man, no mistä jos myös Spider-Mani keksitään tänne? Vai että Spider-Mani pitäisi täällä kehittää jostakin? Niinkö? Siinä niin. Harjoitellaan lentämistä tässä samana. Siellä. Great, the ferry's out of commission, and you exceed the weight limit for me to fly you over there. Hulk scared of heights! And there's that. Maybe we can fix this old boat up. Okay. Mä en tiedä, teenks mä niinku jotain niinku ihan oikeeta tehtävää, onks tää joku sivutehtävä tai... Mitähän se pitää tehdä? Okei, ei sitä ainakaan.
Okay. Mä tiedän, että vene pitää korjata, mutta... Tänköhän me nyt ottaa väärin tässä, kun... Ei. Miten mä pääsen pois? Tuolta panoa pistä tietysti. Jotenkin kai me tää korjata. Mut mitenkä se on mulle... tää Bruce Banneri. Mutta... Mä nyt en tiedä tota, että... Pitääks mun kumpana... En mä tiedä... Ei... Mitä mun pitää tehdä? Tuosta tapahtuu hei jotta tuosta napista. Tuskinpa se tämä. En mä nyt oikein tiedä mitä se pitää tehdä. Pitäisikö mun käydä sitten tarvikkeita hakemassa jostain muualta? Minnekä se nyt oikein mennä? Mä en oikeesti tiedä mitä se pitää tehdä. Minnekä se nyt lähet? Hei, isäntä. Captain America juttu on tossa. Okei. Ei, mikä paikka tämä on? Return to helicarrier vehicles characters. Joo, mä tiedän, että mun pitäis seurata sinun... Elä menee sinne, hei! Mä tiedän, että se pitäis korjata, mutta mitenkä me korjataan, kun en mä tiedä. Mikäs tuu... No, mitenkä nää nyt menee?
Blooms. Hulkki lähti, eli leikot ei pelkää vettä kuitenkaan. Tehdäänkö me tällä jotakin? Minnekä se saatana lähtee taas? No, tuolla on tommonen. Vielä nyt sanoo, että se... Tää on tämä siirtolaite taas. Return to helicarrier. Mikä tää vehikles on? Speedball. Okei. Okei. No mutta onko se tuo? Onko sun... No ei, ne on märkänä. En ymmärrä minä. Palataan tuohon helikarrieriin, niin... Katsotaan, mitä siinä tapahtuu. Pääsenkö mä täältä takaisin? Ei, kun sun piti mennä siihen. Hölömö. No voi vitu idiotti. Minne se nyt meni? Ei, mä haluan... Ei. Tän paikahan mä kävin tuhoamassa aikaisemmin. Ei, mennäs. Mennään takaisin ylös. Tää nyt on mulle tota vähän... Miten me päästään takaisin sinne, mistä me tultiin äsken? Ettekö mukaan ite osaa tätä tehdä? Hulkki, oot vähän eessä. Tota, mä oikeesti haluaisin... Niin. No, seurataan nyt tuota. Siis elikkä, onks tää niinku vähän tämmönen save-paikka ja meidän pitää tästä sitten niinku... Missä se nyt on se? Tuonne pitää... Aa, tää on vähän tämmönen save-paikka, mä vähän uskoisin. Mut se nyt nähdään, että mitä tapahtuu. Mä ajattelin, että mä lopettelisin tähän tällä kertaa. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun tullaan. Kun tullaan takaisin ensi kerralla, että tämä menee tonne alas. Mä en tiedä, mitä mulla siellä on tehtävänä, mutta eipähän se mitään. Elää on hulkinut vihainen. Mutta katsellaan ensi kertaa. Ehkä. Mitenköhän korkealle tää pystyy nousemaan? Kauheen korkealle se menee.
Ei se nyt ole kuitenkaan sen korkeammalle mennä. Joo. Mutta antaa tuo Iron Manin nousta taivaaseen ja sanotaan tällä kertaa moro.